ganz Volk freizugeben sein. So rufe ich denn in der Stunde. Cora Seelenzorn. Richtig auf den Appell an die ganze deutsche Volksgemeinschaft. Göringeillä Herman puhelimessa. Se on Karl Heinz Rummenigge tässä. Heil itsellesi. Terve. Sinullahan on se esikunnan salainen numero. Kun täällä on nyt tapahtunut jotain aivan odottamatonta. Nyt pitäisi saada esikuntaa vähän viestiä kulkemaan. Odotas vähän, mä nappaan tuosta kynää ja paperia. Und wenn jetzt der Führer aufgerufen hat, wenn jetzt der Führer befohlen hat, no niin. Vain niin. Pitäisikö soittaa Garmis Partenkircheni? Tässä on nyt aivan kamalat pistekset kyseessä. Vai niin. Siinä tapauksessa minä soitan suoraan Bischofshofeni. 11 harkkoa valtakunnan vanhaa kultaa. Mein Gott, das Seimalos. Siinä tapauksessa minä otan suoraan yhteyden Oberstdorfiin.